Mutta tuota nyt tuota pitäisi sitten kaventaa. Kaventaa. Tuosta me saadaan nyt sitten mittaa, että minkä verran toi on, niin minkä verran tuo tarvitsee. Nyt on vähän autettu. Tätä 150 leveitä lankkua nyt ei sitten näköjään löytynyt kuin tämmönen pätkä. Siellä on nyt tuo tervakaista tuolla alla. Sitten tässä on tulossa tavallaan tolppa tähän. Ruuvataanpa se nyt täältä. Pohjasta pääsi kiinni. No, sehän nyt meni ihan. Ihan pieni. Joo. Tuo oli sitten vähän jo merkattu. Merkattu paikkaa, mihinkä toi alapää pitäisi tulla, niin katsotaan nyt, että onko se. Yhtään suorassa, no on se. On se vähän vinossa, mutta tän mä olin kattovinnaa jo. Onko tää nyt sitten tämä toinen puoli täältä? No on se aika hyvin se. Mutta toi on. Toi on vino. No, se nyt on mikä se on. Joo, sitten vaan tuosta parilla ropulla tuonne lattiaa kiinni.
Eiköhän siitä hyvä tulee. Siinä on nyt tossa tommoset 5 senttiä leveät rimat molemmin puolin, että tohon saa nyt sitten levyn kiinni. Täällä nyt taas välkkyy niin kauheasti, mutta siinä on nyt sitten jo muovikin ja koitetaan nyt sitten huitasta siihen levy. Kun tää on nyt vielä sit sellainen kamera, että ettei pysty säätämään, niin se pitäisi olla joku toinen valosysteemi kokonaan, mutta niin kuin mä jo aikaisemmin sanoin, niin koittakaa kestää. Tämä nyt oli siis sitten. Kyllä se siihen nyt sitten meni se levy, vaikka ei se kuvilmille tullutkaan, mutta en tiedä miksi sammutti itse se. Mutta. Tuommoinen pitäisi laittaa sitten vielä. Tonne, kun mennäisi ihan nuorta. Avastaa nyt paketti ja katsotaan, että mitä me saadaan sillä aikaiseksi. Nyt on sitten tehty semmoinen viritysten viritys, että tätä ei moni usko. Kun nyt täältä paketista paljastui sellainen systeemi, että ja nyt se kuuluu olla näin päin. Ja sitten vaan oli tällainen. Näitähän olisi tietysti saanut lisää, mutta ei nyt tähän tää. Ja nyt se käy. Nyt se käy tonne kiinni toi. Siis noin ja tämä tulee tuohon. Siis, kuinka se nyt tuleekaan. Siis se tulee noin. Noin ja sitten tämä. Tämä tulee tohon noin. Sitten siihen jää tommonen 5 sentin. Rakonen, että se käy nyt sitten tohon kiinni ja sitten tämä hökötys käy. Tämä hökötys nyt käy sitten. Sitten tohon. Niin. Niin. Siinähän se sitten. Kissa pääsee kulkemaan siitä.
Semmosessa vaiheessa. Täällä on vähän pimeetä. Joko Arttu on testannut reijän? Onko testannut? Tälle puolelle nyt vaan noin. Taikka tohon väliin noin villat ja sitten tuota tälle puolelle levy. Sittenhän päästään karminasennukseen. Nyt ollaan tällaisessa vaiheessa. Se on nyt vasta tota kiilojen kanssa tuolta kiilattu kiinni. Mutta kun siis sen, sitten sen uretaanin niin tuohon suhauttaa tuohon rakoseen. Taikka se on nyt laitettu sillä lailla, että toi yläkapula on tuolla ihan tuolla kiinni tuolla. Tuosta ruujen kanssa vedetty sinne. Sitten jäi justiin tonne tota tommonen. Vähän kun lattiassa on kaatoa, niin täällähän nyt on vähän enemmän, mutta suurin piirtein sen nyt pitäisi siinä olla pystyssä. Ja eikä se nyt kauheasti sitten ole kallellaan, kun se pysyy ihan omia aikojaan tuossa tuolla lailla. Joo. Nyt kun täällä on vielä tää tuolla alhaalla toi rakonen, niin täytyy laittaa vaikka se tota tyroksin kanssa sieltä. Niin sitten kun sitä vaahtoa laittaa, niin saa sen samalla kertaa sieltä sitten tilkitä. Ja kohta on toi alareuna tuolta tukossa. Siellä nyt kaksi kerrosta on. Kolmas kerros menee vielä toho. Missäs meitin? Jalka on täällä. Pikka tosta nyt on sitten leikattu sinne suiru valmiiksi. Koittanut nyt tehdä sitten sen verran tiukkoja, että thank you.
Tää pää jäi nyt pikkusen löysäksi. Eiköhän se aika hyvin tukkoutu tuommoisella konstilla. Tonne nyt vie pari pätkää. Ja sitten tonne yksi palanen. Tolpan takapuolelle. Niin sittenhän siihen voi laittaa levyt paikalleen, niin rupeaa näyttää seinä ihan jo kokonaiselta.